Korpi Forest ja taukotorstai tervehdys. Mielen hyvinvointi on se lähtökohta kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille. Tämä on ainakin meidän ajatuksen pohja täällä Korpi Forestilla. Ja meidän työpäivä on niinku kolmasosa meidän niinku vuorokaudesta, eli sillä on niinku aika merkittävä osuus tähän meidän hyvinvointiin niinku kokonaisvaltaisena. Ja nykyään on aika paljon erilaisia niin kuin välineitä, joilla me pystytään niin kuin tukea ja saadaan apua niin kuin siihen, että me saadaan tietoa siitä meidän niin kuin mielen hyvinvoinnista. Ja mä voisin niin kuin mainita kolme semmoista mittaria, jota mekin käytetään ja sulle ihan tiedoksi. Eli on tää, ehkä tämä tutuin on tämä niin kuin HRV-mittaus, eli sydämen sykkeen välivaihtelumittaus, joka niin kuin mittaa siitä meidän niin kuin stressitasoja ja eritoten niin kuin unesta käytetään tätä niin kuin HRV-mittausta. Sitten on semmoinen kuin EDA-mittaus tai GSR-nimellä taisi mennä. Eli se on ihon sähköjohtavuudesta niin kuin mitataan meidän niin kuin kuormitusta ja palautumista. Eli sama asia, mutta vähän niin kuin eri parametreilla. Ja sitten on tietysti tämä niin kuin kortisolimittaus, joka me otetaan syljestä. Ja nimenomaan niin kuin tämä niin kuin kutsutaan niin kuin stressihormoniksi. Eli näillä kolmella erilaisella niin kuin fysiologisella mittarilla säkin voit niin kuin saada niin kuin tukea ja apua siihen sun työpäivän aikaiseen niin kuin kuormituksen mittaamiseen ja palautumisen mittaisiin. Eli jos haluat ottaa ne käyttöön, niin käy äkkiä niin kuin nappaamassa jostain kaupasta ja katso mitä ne näyttää. Niihin ei kannata kyllä puhtaasti uskoa, mutta ne antaa niin kuin suuntaa. Tämmöisiä tänään. Korpi Forest ja taukotorstai kiittää. Moikka!